Tuossa katos. Ja tuolla on monta astetta lämpöpönttää katoksissa, mutta eihän ne siellä ole. Vaikka kokoinen kenu vasta maksu, sehän on vasta 2,5. Nyt just oli puhetta sen kaverin kanssa, että nyt pitää selässä mennä käymään eikä. Jasmikka. Jos me kosto tulee joku on suratsu. Olen mä nyt pystynyt lämmittämään. No miten kun sä kaatusit, niin saattuiko silloin pahasti vai? Onko se nyt, siis tuliko siitä jotain niinku lisäseuraamuksia vai onko se nyt vain ihan... Selkä. Aika. Rammasia, tai toi niin panadolia. Joo. Niinku karkki.
Thank you.